Myrskyssä ensimmäinen tehtävä on selviytyä. Silloin tehdään nopeita päätöksiä ja keskitetty päätöksenteko on valttia. Tavoitteena on päästä turvasatamaan. Yritykset tekevät merkittäviäkin liiketoimintapäätöksiä kriisitilanteessa. Selviytymisvaiheen jälkeen on uuden fokuksen suunnittelun paikka. Onko olemassa sellainen uusi kulma, Big Alpha, joka selvästi nostaa kilpailukykyä uudessa tilanteessa? Syntyykö Big Alpha yhdestä isosta päätöksestä vai onko se monen pienen päätöksen summa? Jopa markkinajohtajan kannattaa pohtia Big Alphaa. Löytyykö sellainen kulma joltain yllättävältäkin taholta? Omat vahvuudet kannattaa selvittää, artikuloida selvästi, mitkä kilpailuedut ovat, miten voimme niitä vahvistaa. In Search of Big Alpha on tosi kettinkinen tarina, joka jää helposti ihmisten mieleen tavoitteena. Käytä.